Niin, tuloerojen kasvusta ja tuloeroista ylipäänsä, niin mä voisin esittää muutaman epäilyksen. Ja musta näyttää, että se poliittisen tason keskustelu tuloerojen kasvusta on eräänlaista pingistä, joka on kyllä pallopeli, josta pidän suunnattomasti myöskin. Mutta se ongelma on se, että meillä on ollut 1990-luvun lamasta lähtien jo toisaalta semmoinen perusvasemmistolainen tai sosialistinen näkemys siitä, että tuloerojen kasvu on pahasta ja meidän suomalaisen yhteiskunnan konsensus, meidän poliittinen niin kuin tämmöinen konsensus ja yhteen hiileen puhaltaminen on peräisin niin kuin tuloerojen vähäisyydestä. Ja että suomalaisen yhteiskunnan vitaalisuus ja pohjoismaisen yhteiskunnan vitaalisuus, elinvoimaisuus on tässä niin kuin pienissä tuloeroissa. Toisaalta meillä on tämän, ja sitten että se on myöskin erityisesti oikeudenmukaista, että tuloerot on pieniä. Jossa argumentaatiotaso on ajatus yleensä se, että kapitalismissa ja kapitalismissa erityisesti markkinoiden tasolla että on löydettävissä jotakin oikeudenmukaisuutta. Toinen on puolestaan tietysti uusi liberalistinen käsitys, joka alkaa nousta niin kuin vahvana, eli on tuloerojen kasvattamisen myötä on luotava ikään kuin kilpailumentaliteettia ja kilpailua enemmän yhteiskuntaan. On osattava löytää huiput ja voittajat ja looserit, ja siihen ainoa keino on ikään kuin tuloerojen kasvattaminen. Ja kumpikin näistä näkemyksistä niin on mun, sanoisiko nyt sitten, jonkunnäköisestä marksilaisesta näkökulmasta, niin jää pinnan tasolle tai sille kuuluisan shinin tasolle, ettei peräti sitten sen toisen. Niin semmoiselle tasolle, jossa kummassakin on ajatus, että yhteiskunnallinen oikeudenmukaisuus on jotenkin olemassa oleva, stabiili ajatus, että se voidaan saavuttaa, joko markkinat ratkaisee, kilpailu ratkaisee sen, mikä on oikein, tai sitten semmoinen ikään kuin oikeudenmukaisuus tai tällaisena yleisenä universaalina periaatteena on sitten semmoinen, jokaisella ihmisellä ei saa olla liian suuria tuloeroja, jotta ihmiset, että yhteiskunta ei fragmentoidu ja niin päin pois. Ja nyt niin kuin vanhaa Marxia seurataan, kuitenkin haluaisin, että siirryttäisiin mieluummin niin kuin tältä pinnan tasolta ja tämän tuloerojen joko hyväksi tai pahaksi luonnehtimisen tasolta niin itse sinne kapitalistisen toiminnan, kapitalistisen riiston todellisuuteen, kuten Marx itse ainakin halusi siirtyä esimerkiksi just kuuluisessa pääomateoksessaan tai muissa, että on laskeuduttava tältä vapauden ja veljeyden ja tasa-arvon valtakunnasta sitten sinne kapitalistisen riiston ja lisäarvon tuotannon todellisuuteen. Ja nyt musta tuntuu, että meillä on niinku se ongelma, mikä alkaa 1980-luvulta lähtien ahmottua, joka koskettaa koko niinku, sanoisiko tällaista teoreettista arsenaalia, joka se niin taloustieteissä kuin myöskin tavallaan niin kuin tässä sosialistisessa traditiossa ja marxilaisessa traditiossa ikään kuin näkyy, on se, että Marx perustaa esimerkiksi teoriansa taloudellista arvosta niin tolle töiden yhteismitallisuuden idealle. Että on olemassa niin kuin jokainen erityinen työteko, jokainen erityinen toiminta, mikä yhteiskunnassa tehdään, voidaan palauttaa takaisin tai redusoida, että se voidaan niin kuin palauttaa takaisin niin sanotun yksinkertaisen työn yksiköiksi. Ja nyt näyttää siltä, että jo suurteollisuudessa ja sitten suurteollisuuden jälkimainingissa, niin sanotussa post-Fordismissa, niin näitä ei ole olemassa enää mahdollisuutta palauttaa erilaisia töitä yhdeksi yhteiskunnalliseksi, yhteismitalliseksi työksi tai työajaksi. Ja tämä on, sanoisiko se, semmoinen taloustieteellinen perusprobleema, joka ei nyt, kun mä puhun Marxin termein, niin se ei ole puhtaasti Marxin problematiikka, vaan se on kaiken taloustieteen
problematiikka. Kun alkaa tulla, niin kun aletaan ottaa huomioon, niin kun meillä tulee inhimillisen pääoman koulukunnat, sitten meillä tulee evolutionistinen taloustiede, sitten meillä tulee tietotalouden problematiikka. Koko se perinteinen, sanoisiko, arvonmuodostuksen, taloudellisen arvon luomisen prosessi ajautuu kriisiin ja sen kriisi tulee tavallaan purskahtaa esiin vasta 1990-luvulla. Ja sen yksi näkyvä pinnanilmaus on tuloerojen kasvu. Eli se, minkä taustalla on se, että töiden yhteismitallisuuden katoaminen tai se, että ei voida niin kuin mitata samalla mittarilla erilaisia suorituksia, erilaisia kokemuksia, erilaisia taitoja. Ja tämä on kova haaste tietysti perinteiselle vasemmistolle, joka on aina ajatellut, että se työ on kuitenkin se tasa-arvon ja ikään kuin samanpalkkaisuuden lähde. Ja se on siitä lähtien vasemmistoon kriisissä. Mutta tämä on kyllä mun mielestä myöskin kova haaste sitten, sanoisiko tälle sen tyyppiselle uusliberaalille ajattelu, joka ajattelee, että markkinat ratkaisee sitten sen, että mikä on parasta ja mikä ei, koska näyttää siltä, että siellä on niin paljon, sanoisiko, hämäriä, obskurantteja tekijöitä, joiden tendenssinä on niin kuin hajottaa koko yhteiskunta tai sillä tavalla, että se ei niin kuin löydy sellaista yhteistä mittaa, yhteistä paikkaa, missä voitaisiin arvioida mitään tekoja ja muuta. Ja että niin kuin mun kannalta on sekä taloustieteen tai taloudellisen arvomuodostuksen kannalta että sitten tuon politiikan kannalta niin sellaisten yhteisten paikkojen löytäminen, josta pystytään niin kuin artikuloimaan tai tuomaan esiin erilaisia asioita yhteisessä tilassa, niin se on ehkä niin kuin, se on paitsi poliittinen projekti, niin myöskin taloudellinen projekti. Ja se liittyy paljolti näihin niin kuin nykytalouden keskeisiin ongelmiin, jotka kertoo just siitä, että miten arvottaa tämä ja miten arvottaa tuo asia, mikä on todellinen taloudellinen arvo ja mikä todellinen taloudellinen arvo taas ei ole. Jotka on tietysti vähän feikkejä sanoa näin, mutta se ongelma, mikä meillä on, että meillä on nyt niin kuin käynnissä koulutuksen alalla, terveydenhoidon alalla, kulttuurin alalla esimerkiksi vahvasti käynnissä, että yritetään soveltaa sinne taloudellisen arvon mittaamista semmoisiin keinoin, jotka sillä ei ole missään tapauksessa toimivia. Ja se aiheuttaa paljon, se on väkivaltaista, se aiheuttaa paljon niin ongelmia ja se aiheuttaa myöskin paljon niin potentiaalisia kriisejä tietysti siitä, että koska investoijat ei tiedä, mihin ne investoivat ja mitkälaiset, mikä tuottaa ja mikä ei ja muuta, niin siitä aiheutuu paljon sellaisia, mikä työ on tuottavaa ja mikä ei. Logiikan soveltaminen näille aloille on aika epätoivoista. Mutta jos mä nyt ajattelen, palaan siihen teemaan tuloeroista, niin mun mielestä enemmän kuin tuloeroihin tuijottamisen, meidän pitäisi tuijottaakin niin kuin sellaisiin asioihin, mitkä voi olla yhteisiä ja sellaisia sinne, mitkä tärkeimpää kuin tuloerot, ehkä kuinka paljon sulla on käteistä rahaa nyt, vaikka käteinen raha on aina tärkeää, koska se raha on meillä yhteiskunnassa edelleenkin vapauden väline, on myöskin se, että sulla on oikeus julkiseen terveydenhoitoon tai yhteiseen terveydenhoitoon, sulla on oikeus koulutukseen ja oikeus kulttuuriin, oikeus liikkumiseen. Kaikki tällaiset asiat on mun mielestä niin kuin huomattavasti nykyään ja niin kuin oikeastaan perinteisen työväenliikkeen traditiolle uskollisena, ne on minusta huomattavasti tärkeimpiä kuin sitten se ikään kuin jatkuvasti supistuvan palkkatyöläisyyden kautta tulevat tulot ja niihin tuijottaminen, joka voi olla populistista, mutta ei välttämättä niin kovin konkreettista.